Toimitsä? Joo. Kaikki luulee, että Porsche on helvetin tuli rotko, mut hei, koska täällä käyny, ootko? Ei me täällä kokkailla mitään boa, sehän ois ihan holjaa! Tervetuloa vapaa-ajan pariin. Porsche on tunnettu muun muassa seuraavista. Holjat. Forssan oma kaupunkifestivaali. Viihdeuvimalla Vesihelmi. Suvi-illat. Pilvenmäen ravirata. Muun muassa FAMKO ry ja osuuskunta Team Kestävä järjestävät opiskelijoille paljon tapahtumia. Tämän vuoden aikana olemme kokeneet muun muassa seuraavaa. Sitsit. Halloween-bileet. Ystävänpäivä-bileet. Hattu-bileet. Allas-bileet. Pikkujoulu-bileet. Kertaa kaksi. Nesteralli. Ja muita haalaribileitä. Bileiden lisäksi opiskelijoilla on myös alkoholittomia tapahtumia. Tänä vuonna on ollut muun muassa pullaralli. Vegaaniviikko ja sen puitteissa muun muassa kokkikurssi. Talvirieha. Opiskelijoille on myös oma palloiluvuoro kerran viikossa. Ja tanssiryhmä. Muita harrastusmahdollisuuksia ja vapaa-ajan viettopaikkoja Forssassa on... Hauskaa.